Teet telttasi sijaa suureksi, levitä säästelemättä kangasta asumustasi katoksi. Pidennä köydet, iske lujaan vaarnat. Ennen Lehijärven konferenssipaikan ja kurssikeskuksen vihkiäistilaisuutta 70-luvulla täällä Keuruulla eräs veli Yrjö Riekko nimeltään, joka oli asustellut tämän Pohjoisjärven eteläpuolella Pohjoislahden kylällä, Mäkikylällä, oli saanut Jumalalta rukouskokouksessa ilmestyksen Pahkamäen tuvassa, että täällä Heikkilän alueella eräänä päivänä on juhlatapahtuma, valtaisa telttameri, valkokankaiset teltat, ja täällä juhlitaan Jumalan kansana. Samaan aikaan tuossa ilmestyksessä osoitettiin hänelle, että rekka-autolastittain raamattuja lähdetään viemään rajan taakse silloiseen Neuvostoliittoon. Yrjö Riekko kertoi saamansa ilmestyksen paikalla olleille Jumala-ihmisille ja sai arvostelut, niin kuin kaikki armolahjat aina arvostellaan. Hänelle kerrottiin, että saattaa olla, että se ilmestys aihepiiriltään on oikea, että tuo tapahtuma tulee keskittymään Keuruulle, mutta silloin hänelle kerrottiin, että alue tulisi olemaan Pöyhölä, jonne silloin oli jo suunniteltu konferenssin pitämistä. Riekko kuitenkin sanoi, että hän on varma siitä, että se alue, jonka hän ilmestyksessä näki, oli Heikkilä. Hän on poikasena ne rannat kolunnut niin tarkkaan, hän tuntee ja tietää alueen, mistä hän näki tuon ilmestyksen. Niinpä tämä juhla ei nyt ole joidenkin harvojen juhla. Tämä ei ole vain niiden, jotka ovat nyt päässeet tänne lavalle ikään kuin kunniapaikoille. Meitä on tässä koolla tuhansia ystäviä. Tämä on meidän ja tämä on teidän kaikkien yhteinen juhla. Tämä on meidän oma juhlamme. Meillä on täysi syy todella viettää tätä juhlaa rohkealla, iloisella, mutta samalla hyvinkin nöyrällä ja Jumalaa kunnioittavalla mielellä.
hyvin selkeästi meidän on tunnustettava, jos tämä kaikki olisi vain meidän varassamme, meidän suunnitelmissamme, meidän voimissamme, niin meille kävisi huonosti. Me olemme tarvinneet alusta lähtien ja tarvitsemme loppuun asti meidän taivaallisen Isämme runsasta siunausta tälle hankkeelle. Me emme voi häntä pyytämällä pakottaa siunaamaan. Me voimme vain olla avoimin, vastaanottavaisin mielin ja sanoa hänelle, että Herra, jos tämä on kerran sinun tahtosi mukaista, niin me haluamme vastaanottaa sinun siunaustasi. Raamattuopiston ja sitä kautta tämän juhla-alueen, koko juhla-alueen nimi on Iso kirja. Kaikkihan te tiedätte, mikä on Iso kirja. Se on kansanomainen nimitys meidän peruskirjastamme, Raamatusta, jonka varassa koko meidän toimintamme lepää. Tämä nimi julistaa sitä, mitä tällä alueella halutaan tehdä. Täällä halutaan ohjata ihmisiä luottamaan, uskomaan ja luottamaan Jumalan sanaan ja rakentamaan koko elämänsä sen varaan, Jumalan sanan ja ilmoituksen varaan, tuntui miltä tuntui. Maailman alkaessa muistuttaa yhä enemmän hyvin varustettua sekatavarakauppaa. Ihmisille tarjotaan heidän hätäänsä ylenmäärin erilaista apua. Tässä lisääntyvässä tarjonnassa on myös kaiken kristillisen toiminnan osattava pelkistää oma tarjouksensa oleellisimpaan ja tärkeimpään, Jumalan sanaan. Jumalan sanassa esitettyyn pelastuksen evankeliumiin, Jeesuksen Kristuksen evankeliumiin ja siellä meille annettuun opetukseen elämän perusasioista. Paavali antaa selkeän kokonaisanalyysin ihmisistä. Ensimmäisen korinttilaiskirjeen 1. luvussa jakeesta 22 jakeeseen 25, ja hänen sanansa kuuluvat näin. Juutalaiset vaativat ihmettekoja ja kreikkalaiset etsivät viisautta. Me sen sijaan julistamme ristiin naulittua Kristusta. Juutalaiset torjuvat sen herjauksena ja muiden mielestä se on hulluutta, mutta kutsutuille, niin juutalaisille kuin kreikkalaisille, ristiin naulittu Kristus on Jumalan voima ja Jumalan viisaus. Jumalan hulluus on ihmisiä viisaampi ja Jumalan heikkous ihmisiä voimakkaampi. Paavali jakaa tässä analyysissään ihmiset 3 ryhmään mielenkiintoisella tavalla. Ensin hän mainitsee ihmeiden etsijät. Silloisessa ympäristössä näitä olivat juutalaiset, niin kuin hän sanoo. Mitä suurempia ihmeitä Jeesus teki, huomatkaa, Jeesus teki ihmeitä, sitä sankemmin joukoin ihmiset häntä tulivat seuraamaan ja voisiko sanoa ihmettelemään, mitä tapahtui. Kun Jeesus sitten aloitti opettamisen seuraamisestaan, mitä kaikkea se toi mukanansa, suurin joukoin nämä ihmettelemään tulleet olivat valmiita lähtemään pois, jättämään hänet. Eräässäkin tällaisessa tilanteessa Jeesus kääntyy sitten omien opetuslastensa puoleen ja sanoo heille, haluatteko tekin mennä pois niin kuin nämä toiset? Ja silloin Pietari sanoo nuo kuuluisat sanansa omassa vastauksessaan, Herra, kenen tykö me menisimme, sillä sinulla on iankaikkisen elämän sanat. Iankaikkisen elämän sanat. Kaikki rakentui heilläkin niiden sanojen varaan, mitä
Jeesus heille sanoi iankaikkisen elämän sanojen varaan. Jeesuksen itsensä esittämässä kertomuksessa rikas mies joutui kuoltuaan vaivan paikkaan. Hänellä oli siellä kova tuska. Tuota tuskaa lisäsi tietoisuus siitä, että hänellä oli veljiä vielä elossa, ja oli syytä olettaa, että veljet joutuvat siihen samaan vaivan paikkaan, missä hän nyt oli. Ja niinpä hän pyytämällä pyytää siellä, että joku voisi kuolleista nousta nyt sinne kertomaan niille minun veljilleni näistä asioista, etteivät he nyt joutuisi tähän paikkaan. Minusta hän saa vähän tylyltä kuulostavan vastauksen. Hänelle sanotaan, heillä on Mooses ja profeetat, kuulkoot heitä. Jos he eivät kuuntele Moosesta ja profeettoja, ei heitä saada uskomaan, vaikka joku nousisi kuolleista. Tämä nyt ei ole vain tarpeellinen sana tuolle rikkaalle miehelle. Uskon, että tässä on meillekin hyvin paljon ohjeellista sanaa. Helluntai-herätys voimakkaana, karismaattisena ja evankelioivana herätysliikkeenä toivon mukaan säilyy sellaisena. Niin meillä on vaara ehkä sortua samanlaiseen perusajatukseen tai väärin painotettuun ajatukseen. Kun meillä on tuska myöskin ihmisveljistämme, etteivät he joutuisi vaivan paikkaan, niin meille voi tulla äkkiä asioiden järjestyksestä tällainen kuva, voi kun nyt tapahtuisi sellainen ihme, Jumala tekisi niin suuren ihmeen, että heidän olisi niin kuin pakko uskoa, etteivät meidän ihmisveljemme joutuisi tähän vaivan paikkaan. Varmasti nousee hyvin vilpittömästä sydämestä se rukous. Voi olla, että me jopa sitten pyydämme ja rukoilemme näitä ihmeitä, jotta maailma voisi uskoa. Silloin kun tapahtuu väärä painopisteajattelu, niin tässä voi tapahtua niin, että me ikään kuin olemme sysäämässä sitä vastuuta, jonka Jumala on halunnut jättää meille, niin takaisin Jumalalle ja sanoa hänelle, että voi hyvä Jumala, etkös nyt jotakin tee tämän asian hyväksi. Tee nyt, kun sinä kaikki voit tehdä sellainen ihme, että koko maailma kääntyy. Kerrottakoon nyt tähän väliin aivan pieni juttu. Viipuri on meille niin ajankohtainen ja me Helsingin Saalem-seurakunnasta, jossa oli paljon vanhoja viipurilaisia, niin eräs viipurilainen sisar, joka nyt hiljattain jo sai muuttaa taivaan kotiin, hän iloitsi suuresti siitä, kun Viipuri alkoi avautua. Mutta vielä oli vaikeuksia sen työn kanssa, niin hän sanoi niin mainiolla karjalaisella tavalla kertoi minulle siitä, että minä sitten iltarukouksissa olin ja minä sanoin taivaan isälle, että Herra, mitä me oikein sen Viipurin kanssa nyt tehäis? No siinä oli rukoilija kyllä jo itsekin vielä mukana. Mitä me tekisimme sen Viipurin kanssa? Vastuu, että tämä maailma uskoisi, sen yhdestä osasuorituksesta on kuitenkin jätetty meille. Meille on uskottu Jumalan sana ja meidän tehtävämme on julistaa sitä sanaa eteenpäin. Ja voi olla, että Jeesuskin vastaisi meille tänä päivänä niin innolla, kun me odottaisimmekin niitä suuria ihmettekoja, että maailma uskoisi, niin hän voisi vastata ehkä kuivalla tavalla hieman. Teillä on Mooses ja profeetat. Teillä on kirjoitukset. Uskokaa niihin, pitäkää niitä esillä, julistakaa niitä, opettakaa näitä kirjoituksia. Lopun hän huolehtii sitten, se on hänen työtänsä. Eli meidän tehtävämme ei ole ihmeiden etsiminen, vaan Jumalan sanan etsiminen, sen julistaminen. Sieltä löytyy Jeesus Kristus, ihmeiden tekijä. Malta olla lainaamatta hyvin kuuluisan kirjailijan venäläisen Dostojevskin erästä sanaa hyvin kuuluisasta hänen kirjastansa. Karamazovin veljeksissä hän kuvailee Aleshaa, joka oli mielenkiintoinen henkilö.
ja hurskaskin monella tavalla. Hän sanoo Alesasta, että hän oli realisti. Ja tietenkin luostarissa ollessaan, ja siellä Alesa uskoi täysin ihmeisiin. Mutta sitten selitti, että eivät ihmeet saaneet realistia ymmälle, ja eivät ihmeet taivuta realistia uskoon. Ja sitten hän jatkoi, realistissa ei usko synny ihmeestä, vaan ihme uskosta. Ja tämähän on Raamatunkin mukainen ajatus. Järjestys ei ole se, että me vain etsisimme jotakin ihmeitä ja ihmeellisyyttä. Meillä on Jumalan sana. Olkaamme sen ääressä, julistakaamme sitä, uskokaamme tämän sanan ilmoittamaa Jeesukseen Kristukseen. Hänellä on iankaikkisen elämän sanat. Hän on sitten se ihmeiden tekijä ja hän katsoo, milloin on niiden paikka. Jumalan sana herättää ihmiset ja synnyttää ihmiset uudesti. Sen tähden tämän paikan nimi on Iso kirja. Toinen ryhmä olivat nämä viisauden rakastajat, kreikkalaiset, filosofit, sitähän tuo sana tarkoittaa. He halusivat tehdä elämästä tuollaisen viisauden tarkastelukohteen. Oli ylentävää pitää erilaisia viisauskeskusteluja ja osoittaa siinä omaa ylemmyyttänsä ja fiksuuttansa. Tämä on Raamattuopisto, oppilaitos, ja tälläkin on oma vaaransa. On vaaransa ryhtyä opettamaan sellaista viisautta, ja sanonko sellaista teologiaa, joka palveleekin enemmän ihmisen viisauden nälkää kuin hänen jumalasuhdettansa. Enemmän ihmisen viisauden ja tiedonjanoa kuin sitä, että se palvelisi yksinkertaista elävän Jumalan elävän sanan julistamista. Ja sitä varten tämä opisto on synnytetty, että se olisi tässä palvelustehtävässä. Kaikille niille, jotka uskoivat, olivat he sitten näitä juutalaisia tai kreikkalaisia, ketä tahansa, tämä sanoma ristiin naulitusta Kristuksesta olikin se todellinen Jumalan voima. Se on meillekin tänä päivänä sitä. Se on Jumalan voima ihmisen uudesti syntymiseksi. Se on Jumalan voima ihmisen pyhällä hengellä täyttymiseksi. Se on Jumalan voima ihmisen varjeltumiseksi täällä taipaleella. Ja huomatkaa, se on Jumalan voima, ei ole kysymys meidän voimastamme, vaan se on tämän evankeliumin voima, jonka kautta juuri tulee aito Jumalan ja hänen pyhän henkensä voima tänne vaikuttamaan. Sen tähden tämän paikan nimi on Iso kirja, muistuttamassa tästä. Tämä on ohjelmajulistus näille tantereille. Siitä puhuu hyvin tarkasti ja harkitusti valittu ensimmäisen konferenssin teema. Jeesus ottaa vastaan syntisiä. Ensimmäisessä teemassa ei ole lähdetty korkealentoisesti Jumalan kunniaa ja suuruutta edes korostamaan, ei ihailemaan tätä erittäin kaunista ja hienoa paikkaa, jonka me olemme saaneet. Tässä on lähdetty asian ytimeen. Jeesus ottaa vastaan syntisiä. Ja kun tämä teema on valittu, on lähdetty siitä, että me emme vaan vie tätä sanomaa joillekin ulkopuolelle itsemme, vaan ennen kaikkea se koskee minua tämä sanoma. Kun se sanoma on totta, että Jeesus ottaa vastaan syntisiä, siinä on minun elämäni mahdollisuus. Ja kun tämä sanoma säilyy tuoreena ja aina raikkaana ja aina ensimmäisenä ajatuksena myöskin helluntai-herätyksen piirissä, sen seurakuntien toiminnassa, tämän ison kirjan toiminnassa, siinä on meidän toivomme, siinä on meidän mahdollisuutemme. Siksi me olemme nyt isossa kirjassa. Näillä ajatuksilla haluan johdattaa meidät yhteiseen rukoukseen, jolla me sitten siunaamme tämän alueen sellaiseksi paikaksi,
jossa me todella voisimme kokea tämän elämän sanan läsnäoloa, Jeesuksen Kristuksen läsnäoloa. Voisimme kokea, että täällä kun yhdessä olemme ja tuolla oppilaitoksessa oppilaat kokoontuvat, he saavat olla niiden sanojen äärellä, joissa on iankaikkinen elämä. Siksi tämä on iso kirja. Pyydän siunauksen toimittajia tänne. Luen 3 Raamatun kohtaa Jeesuksen nimessä. Ensimmäiseksi kuningas Salomon rukouksesta Jerusalemin temppelin vihkiäisjuhlassa. Mutta asuuko todella Jumala maan päällä? Katso taivaisiin ja taivasten taivaisiin, sinä et mahdu. Kuinka sitten tähän temppeliin, jonka minä olen rakentanut? Käänny kuitenkin palvelijasi rukouksen ja anomisen puoleen, Herra minun Jumalani, niin että kuulet huudon ja rukouksen, jonka palvelijasi tänä päivänä rukoilee sinun edessäsi. Ja että silmäsi ovat yöt ja päivät avoinna tätä temppeliä kohti, tätä paikkaa kohti, josta sinä olet sanonut, minun nimeni on asuva siellä, niin että kuulet rukouksen. Toinen raamatukohta Johanneksen evankeliumista, Jeesuksen sanat pääsiäisaamuna. Rauha teille. Niin kuin Isä on lähettänyt minut, niin lähetän minäkin teidät. Ja tämän sanottuaan hän puhalsi heidän päällensä ja sanoi heille, ottakaa Pyhä Henki. Joiden synnit te anteeksi annatte, niille ne ovat anteeksi annetut. Joiden synnit te pidätätte, niille ne ovat pidätetyt. Ja 3. kohta, joka koskee tulevaisuutta. Yksi vanhimmista puhui minulle ja sanoi, keitä ovat nämä pitkiin valkeisiin vaatteisiin puetut ja mistä he ovat tulleet? Ja minä sanoin hänelle, Herrani, sinä sen tiedät. Ja hän sanoi minulle, nämä ovat ne, jotka siitä suuresta ahdistuksesta tulevat. Ja he ovat pesseet vaatteensa ja valkaisseet ne karitsan veressä. Sen tähden he ovat Jumalan valtaistuimen edessä ja palvelevat häntä päivät ja yöt hänen temppelissään. Ja hän, joka valtaistuimella istuu, on levittävä telttamajansa heidän ylitsensä. Ei heidän enää tule nälkä, eikä enää jano, eikä aurinkolle sattuva heihin, eikä mikään helle. Sillä karitsa, joka on valtaistuimen keskellä, on kaitseva heitä ja johdattava heidät elämän vetten lähteille. Ja Jumala on pyyhkivä pois kaikki kyyneleet heidän silmistänsä. Amen. Rakas taivaallinen Isä, me kiitämme sinua siitä, että saamme tänä hetkenä lähestyä sinua poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Herra, nöydin ja kiitollisin mielin haluamme pyytää siunausta tämän opistoalueen ylle. Ja Herra, me pyydämme, että tämä alue saisi olla monelle taivaan portti ja taivaan ovi. Herra, kiitämme siitä, että sinä armossasi tahdot kohdata jokaista, joka tällä paikalla on ja tälle paikalle tulee, niin että he saisivat kokea, että sinä olet elävä, voimallinen vapahtaja. Kiitos Herra, että sinä ilmestyt monille, annat siunauksen sen sanankylvön ylle, mitä tällä alueella tehdään. Kiitämme sinua, Herra,
kaikesta sinun armostasi. Aamen. Kun kerran matkasin hiekkatietä kanjonin ja maisemia valtavia siellä katselin, niin kyyneleitä sain, huomatessain matkallain, on ihminen vain tomu kanjoniin. On Jumala niin suuri, rakkautensa valtavin, ja ihminen niin pieni vaeltaa ja kanjonin. Ei yksikään voi luetella töitä Jumalan, ne täyttää koko maailman ja myöskin taivaan. Tien vieressä mä näin kukkakummun kuihtuneen. Se kertoo, että tomuun päättyy matka ihmiseen. Kun hetken kukoistaa, sitten kuihtuu katoaa. Vain sana Herran kestää ainiaan. On Jumala niin suuri, rakkautensa valtavin, ja ihminen niin pieni vaeltaa ja kanjonin. Ei yksikään voi luetella töitä Jumalan, ne täyttää koko maailman ja myöskin taivaan. Ja tiellä kanjonin, sen nyt täysin ymmärsin. En luottaa mä maallisiin, en ajan aarteisiin, vain usko Jumalaan, avaa portit uuden maan. Sen hengen silmin nyt jo nähdä saan. On Jumala niin suuri, rakkautensa valtavin, ja ihminen niin pieni vaeltaa ja kanjonin. Ei yksikään voi luetella töitä Jumalan, ne täyttää koko maailman ja myöskin taivaan. Minulla on suuri ilo ja kunnia Isonkirjan ja konferenssitoimikunnan puolesta lausua teidät
kaikki juhlavieraat sydämellisesti tervetulleeksi juhlimaan ja virkistäytymään Jumalan pyhän sanan äärelle. Tämän vuoden konferenssin teemaksi olemme valinneet erään opetuslapsen pyynnön. Herra, opeta meitä rukoilemaan. Tämä harras anomus sävyttäköön koko konferenssiamme. Olkoon tämä teema jokaisen juhlille osallistujan mielessä koko juhlan ajan. Mutta ei suinkaan vain nyt, vaan jääköön se mieliimme myös kotiin vietäväksi. Isokirjaopisto on saanut tänä vuonna kansanopisto-oikeuden. Isokirjaopiston rehtori Veli-Matti Kärkkäinen, miten se on vaikuttanut teidän opiston toimintaan? Tämä kansanopistoksi muuttuminen merkitsee ensinnäkin sitä, että jatkossa osa oppilaitoksen rahoituksesta tulee valtiolta. Ja myös sitä, että meidän oppilaamme ovat päässeet valtion opintotuen piiriin, joten nämä oppilaitoksen edellytykset ovat parantuneet huomattavasti. Mitä täällä opistossa voi opiskella? Koska me olemme Raamattu- ja lähetysopisto, niin meillä voi opiskella esimerkiksi 3-vuotisella seurakuntatyön linjalla. Ne, jotka haluavat valmistua helluntai-seurakunnan työntekijöiksi kotimaassa tai ulkomailla. Sitten meillä voi opiskella lyhyempiä jaksoja, esimerkiksi 1 lukukauden raamattua ja käytännön seurakuntatyöaineita. Meillä voi opiskella lähetystyötä, vieraita kieliä, nykyisiä kieliä ja raamatun kieliä, lapsi- ja nuorisotyötä. Ohjelmistamme on hyvin monipuolinen. Ketä tänne voi hakeutua oppilaaksi? Meille voi hakeutua opiskelemaan periaatteessa jokainen, joka on henkilökohtaisesti uskossa. Suuri osa hakijoista on helluntai-seurakunnista, mutta meidän koulumme on avoin myös muille. No onko täällä opistolla mitään mottoa tai tämmöistä iskulausetta? Meidän tunnuslauseemme on kehittynyt viime vuosina ja se on tällainen, että Isokirjaopisto on kehittyvä kansainvälinen raamattu- ja lähetysopisto. Kiitoksia. Kiitos. Herra maaherra, arvoisat kansanedustajat, hyvät kutsuvieraat,
hyvät sisaret ja veljet, kaikki läsnä olevat, olette sydämellisesti tervetulleita tänä juhannuspäivän iltana tähän konferenssin kohokohtaan meidän Herramme ja Vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen siunatussa nimessä. Täältä varmaan löytyy vielä jostain hiukan tyhjiä paikkoja, ja pyydänkin, että tiivistätte penkeissä niin, että tyhjät paikat jäävät penkkien päihin. Jatkuvasti tulee lisää tilaa, tai lisää ihmisiä ja lisää tilaa tarvitaan. Varmaan siellä takateltassa sitä tilaa hiukan vielä on. On ilo nähdä teitä täällä kaikkia tänä iltana. Nyt kun Herra antoi meille hyvän sään, meidän on hyvä jatkaa tätä konferenssia. Ja tämä tilaisuus on monessa mielessä merkityksellinen ja historiallinen. Me olemme myöskin juhlistamassa Isokirjaopiston, siis meidän kansanopistomme syntymistä. Mehän saimme oikeudet tämän vuoden alusta, mutta näin nyt yhdessä sitten näiden arvon kutsuvieraiden kanssa ja teidän kaikkien kanssa me haluamme tämän kiitosjuhlan järjestää, joka on samalla konferenssin kohokohta. Matti Pesonen laulatti eri kurssien oppilaista koostuvaa kuoroa. Kuningas Sikermä, jonka hän itse on sovittanut, Matti Pesonen on johtanut kurssikuoroa nyt muutaman viime kurssin ajan ja ainakin vielä elokuussa alkavien kurssien kuoroja tulee johtamaan. Ja ilo on todeta, että me voimme tässä yhdessä olla koolla tänä iltana. Me kuulemme vielä kuorolta tässä toisen laulun. Se laulu on tuo Me palvomme sua, Herra. Ja varmaan kuoron johtaja tähän lauluun ottaa myöskin yleisöä mukaan. Stop.
opiston hallituksen puheenjohtaja Jarmo Makkosen johdolla suoritamme tämän Isokirjaopiston vihkimisen ja siunauksen. Hallituksen jäsenet ovat siinä sitten mukana. Pyydän teitä seisomaan. Kun vuonna 1952 Helluntaiherätyksen raamattu- ja lähetysopisto perustettiin, sen tueksi perustettiin Helluntaiherätyksen raamattu- ja kansanopistojen kannatusyhdistys. Tämä kansanopistohanke kuitenkin toteutui vasta muutettuamme Keuruun kaupungin alueelle. Me olemme syvästi kiitollisia Jumalalle siitä, että pitkään mielissämme ollut tavoite, jopa unelma, on nyt toteutunut. Kun elämme tietoteknistä aikaa, se pakotti meidät myöskin muuttamaan yhdistyksemme nimeä. Monista nimiehdotuksista valitsimme hyvin osuvan ja vahvan nimen Iso Kirja, ja niin muutimme yhdistyksemme nimeksi Iso Kirja ry. Me tässä oppilaitoksessa tunnustamme vain yhden ison kirjan, oikeastaan kirjojen kirjan, Jumalan sanan. Sitä haluamme opettaa tuleville polville ja myöskin itse oppia. Haluan vihkiä tämän Isokirjaopiston kansanopistoksi Jumalan sanalla, jonka löydämme psalmista 19. Herran sana on puhdas ja aito. Se pysyy iäti. Herran säädökset ovat lujat. Ne ovat oikeita kaikki. Ne ovat kalliimmat kuin puhdas kulta, kalliimmat kuin kullan paljous, makeammat kuin mesi, maistuvammat mehiläisen hunajaa. Ne opastavat minua, palvelijaasi. Niiden noudattamisesta saa suuren palkan. Nyt kuoro laulaa tässä vielä laulun Katse vain ristihin muutti kaiken. Siinä piti olla parikin solistia. Ja tämän kuorolaulun jälkeen me saamme kuulla sitten saarnan. TV-pastori Markku Vuorinen tulee puhumaan ja päättää tämän tilaisuuden. Kunnes
Kiitos oikein paljon näistä aplodeista. Tuskin niitä tämän puheen jälkeen olisi tullutkaan. Laulu on muuten hieno asia, kun osaa laulaa. Ja sitä arvostaa varmasti tuota laulun ääntä vielä enemmän, kun sitä ei itsellä kovin paljon ole. Mutta kerran minä näin unta. Olin suuressa kokouksessa ja kokouksen johtaja ilmoitti, että seuraavaksi meille laulaa Viktor Vuorinen. Mutta se uni sitten valitettavasti päättyi. Maailman suurimman seurakunnan johtaja, korealainen tohtori Yonggi Cho vieraili Suomessa ensimmäisen kerran vuonna 1979. Ja Helsingissä seurasin suurella mielenkiinnolla hänen rukouspalveluaan. Ja samanaikaisesti mitään tietämättä tästä silloin vanhin poika oli 6 vuoden ikäinen. Hän myöskin seurasi tätä rukouspalvelua, kun siellä rukoiltiin ihmisten puolesta. Sitten lähdimme kotiin. Ajoimme Hämeentietä kotia kohden. Takapenkiltä pieni käsi laskeutuu minun olkapäälle ja poikani huokaisi, että isi, voi kun sä osaisit rukoilla kuin Yonggi Cho. Ja sitä tässä on huokailtu nyt näiden vuosikymmenien aikana, että osaisi rukoilla yhä paremmin ja paremmin. Tämän päivän suomalaiset haluavat oppia rukoilemaan. Luottamus rukouksia kuuluvaan Jumalaan on voimakkaassa kasvussa. Viimeisten tilastojen ja tutkimuksien mukaan 2/3 suomalaisista rukoilee joka päivä. Kevään suosituimmat ja myydyimmät kirjat ovat käsitelleet rukousta. Sielunhoitopäivystyksiä, joita suoritetaan puhelimen välityksellä, niihin tulee kymmeniä tuhansia puhelinsoittoja. Vuositasolla kirjallisia rukouspyyntöjä lähetetään seurakuntiin ja erilaisiin rukouspalvelupisteisiin satoja tuhansia. Suomalaiset luottavat, Jumala vastaa rukouksiin. Helsingissä toimiva pastorien rukouspiiri siirtyi keväällä eduskuntaan ja se oli hieno asia, että saamme rukoilla siellä yhdessä. Ja tämä rukouspiiri jatkaa toimintaansa syksyllä. Tuohon pastorien rukouspiiriin on myöskin kansanedustajilla ja ministereillä mahdollisuus lähettää rukouspyyntöjä. Minua kosketti erään ministerin lähettämä rukouspyyntö. Tuossa rukouspyynnössä hän luo katsauksen Suomen kansan tämänhetkiseen tilaan, työttömyyteen, vähävaraisuuteen ja sairaisiin ihmisiin. Mutta sitten hän päättää faksin näihin sanoihin. Arvoisat pastorit, pyytäisin teitä muistamaan, mitä vapahtajamme Jeesus Kristus teki 5 leivällä ja 2 kalalla. Siinäpä muistutus meille tämän päivän suomalaisille. Tämä pieni kansa voi tuoda pienet eväänsä kaikki valtiaan vapahtajan siunattavaksi. Ja tahtoisin erikoisesti nyt muistuttaa teitä, arvoisa juhlakansa, älkäämme mekään unohtako, että Jeesuksen käsissä meidän pienet ja vähäiset evämme voivat olla suureksi siunaukseksi tälle kansalle, jonka keskellä me elämme. Kerran Jeesuksen luokse tuli joukko ihmisiä. He esittivät Jeesukselle kysymyksen, toiveen, rukouksen. Ja tuosta keskustelusta ja tapaamisesta on kerrottu meille Johanneksen evankeliumin 6. luvussa jakeessa 33 eteenpäin. Ja siellä kerrotaan näin. Jeesus vastasi, Jumalan leipä on se, joka tulee taivaasta ja antaa maailmalle elämän. He sanoivat, anna meille aina sitä leipää. Jeesus sanoi, minä olen elämän leipä. Joka tulee minun luokseni, ei koskaan ole nälissään, ja joka uskoo minuun, ei enää koskaan ole janoissaan. Jeesus Kristus on elämän leipä. Ja meidän on hyvä muistaa, että leipä on sitä lasten ruokaa. Meillä on etuoikeus tulla osalliseksi tästä leivästä, jonka Jumala on antanut tälle maailmalle ja meille ihmisille. Älä siis tyydy muruihin, kun tarjolla on elämän leipä. Tämä maailma, jonka keskellä me elämme, tarjoaa liian usein sen nälkäisille ihmisille vain muruja. Siksi ajassamme on niin paljon nälkäisiä ihmisiä. Mutta Jumalan poika Jeesus Kristus ei ole muru.
vaan hän on leipä. Älä koskaan sano Jeesukselle, muruseni. Jätä tuo hellä sana sinne kotiin ja sano se vaimollesi. Jeesus ei ole muru, vaan hän on todellinen elämänleipä. Hänestä riittää ruokaa maailman miljoonille. Hänestä riittää evästä ja ruokaa jokaiselle suomalaiselle. Oikeastaan herättäisin kysymyksen, miksi tyytyisit muruihin, kun koko elämänleipä on tarjolla? Miksi tyytyisit vain vähän, mitä voisit saada Jumalalta, kun Jumala tarjoaa kaiken pojassaan Jeesuksessa? Miksi tyytyisit pisaroihin, vaikka elämän virta on keskellämme? Tyydytä nälkäsi Kristuksessa, sammuta ikuinen janosi Jeesuksessa. Minä olen elämänleipä, joka tulee minun luokseni, ei koskaan ole nälissään. Joskus tuntuu siltä, kun seuraa ympärillä olevaa aikaamme ja luen tuhansia TV-katsojien lähettämiä kirjeitä, että tämän kansan henkinen tila on luettavissa Raamatun lehdiltä. Vaikkapa psalmista 107 jakeesta 4. Jotkut heistä harhailivat aavikolla, eivätkä löytäneet kaupunkia, johon asettua asumaan. Heitä vaivasi jano ja nälkä, he olivat nääntymäisillään. Tämä psalmin kirjoittaja, kun kuvaa näitä ihmisen elämän tilanteita, niin hän jatkaa kertomusta ja kertoo ihmisistä, jotka olivat ahdistuksessa pohjoisessa. Ja mitä hän kirjoittaa? Mutta hädässään he huusivat avuksi Herraa, ja Herra päästi heidät ahdingosta. Hän osoitti heille tien. Jumala tahtoo pohjoisen kansalle antaa apunsa. Jumala haluaa rohkaista meitä kääntymään elämämme hädässä ja ahdistuksessa hänen luoksensa, hänen puoleensa, että hän voisi antaa apunsa meille. Mediamies-kirjassa kerron elämäni tarinaa, kuinka Jumala lapsena kahdesti pelasti minut kuolemankidasta, vain oikeastaan yhtä varsinaista tehtävää ja tarkoitusta varten. Osoittaakseni omalta osaltani niin monelle suomalaiselle kuin mahdollista tien, joka vie ulos ahdistuksesta. Tien, joka vie pois pelosta, toivottomuudesta. Yhdenkään aikamme suomalaisen ei tarvitse harhailla ja nääntyä elämän erämaassa, sillä Jeesus on tie, totuus ja elämä. Tie on keskuudessamme. Tie on löydettävissä Jeesuksessa Kristuksessa. Kun ajattelen ihmisen elämää kaikkinensa, niin usein joutuu toteamaan keskusteluissa ihmisten kanssa, ja saman asian meille vakuuttaa Raamattu, luotu ihminen kaipaa yhteyttä luojaansa. Jossakin elämäntilanteissa jokainen meistä kokee kaipausta ja ikävää luojan yhteyteen. Ja Jumala on laittanut nämä asiat kuntoon pojassaan Jeesuksessa Kristuksessa. Jeesus on Jumalan erikoislahja nääntyneille ihmisille. Hän on tie harhaileville, hän on leipä nälkäisille, hän on vesi janoisille, toivo toivottomille, hän on vapaus sisäisesti vangituille ihmisille, hän on terveys sairaille. Oikeastaan voidaan sanoa, se mitä eniten elämässäsi kaipaat, sitä on juuri Jeesus Kristus. Erään TV-ohjelman jälkeen muuan henkilö lähettää kirjeen Tampereelta. Hän kertoo omaa elämänsä tilannetta, miten laman myötä häneltä meni hyvin menestyvä liikeyritys konkurssiin. Sen myötä 10 ihmiset joutuivat työttömäksi, mutta tämä henkilö päättää kirjeensä sanoihin: en kaipaa entistä omaisuuttani ja elämääni, kaipaan yhteyttä Jumalaan, voitteko rukoilla puolestani? Ystävät, kyllä se sittenkin niin on, että kun pohjiin saakka rehellisiä ollaan, niin siellä jossain sydämen syvyyksissä on tuo ikuinen kaipuu Jumalan yhteyteen. Ei tämä ulkoinen maailma, ei sen menestys, ei sen annit voi koskaan tyydyttää sitä sydämen kaipausta ja ikävää, jonka Jumala luojana on sydämeemme synnyttänyt. Olin kerran Sortavalassa. Pidimme evankeliumistilaisuutta
Tilaisuuden päätyttyä juttelimme kymmenien ja jaas kymmenien ihmisten puolesta. Muistan aina erään rouvan, joka tuli luokseni, ja hän sanoi jokseenkin näin: koittakaa ymmärtää meitä venäläisiä. Ja sitten hän kertoo omaa elämäänsä tarinaa ja hän sanoo näin: liki 40 vuotta olen opettajana koulussa opettanut, ei ole Jumalaa. Ja nyt lähes 40 vuoden jälkeen te tulette ja kerrotte, on Jumala, joka on luonut taivaan ja maan ja meren ja kaiken, mitä siinä on. Te kerrotte, että on Jumalan poika Jeesus Kristus, joka on kuollut meidän synteimme tähden, ja uskomalla häneen me saamme yhteyden meidän luojaamme. Sitten hän pitää pienen paussin ja sanoo: ei tämän uskominen niin kovin helppoa ole, koittakaa ymmärtää meitä. Sitten hän vielä jatkaa ja sanoo päätteeksi: kaikkien näiden vuosikymmenien aikana koin sydämessä, että jotain mätää tässä on, kun kuitenkin sydän kaipasi johonkin. Mutta kun oli virkani saanut, niin virkani hoidin hyvin. Sitten seuraavana iltana tämä henkilö tulee kuitenkin kokoukseen ja on valmis antamaan elämänsä Jeesukselle. Joskus se kestää kauan, joskus se vie aikaa, joskus Jumala nopeasti toimii meidän elämässämme. Tule sellaisella vauhdilla kuin itse parhaaksi näet ja kun Jumala on vauhdin suunnitellut hänen luoksensa. Eräs nuori kirjoitti kirjeen ja sanoi näin: en ole vielä uskossa, mutta olen lujaa vauhtia tulossa. Olkoon sinun vauhtisi tänä iltana millainen tahansa. Saakoon Jumalan tahto ja Jumalan suunnitelma toteutua sinun kohdallaan ja sinun sisimmässäsi. Jokainen meistä jollakin lailla kokee elämän tietyissä tilanteissa kaipausta elävän Jumalan puoleen. Ja aika ajoin Jumalan henki synnyttää kokonaisen kansakunnan keskellä voimakasta kiinnostusta ja vetoa Jumalan puoleen. Ja nyt voimme sanoa viimeaikaisten useiden tutkimuksien perusteella, että nyt Suomi elää tällaista aikaa. Jumala vetää suomalaisia yhteyteensä. Siksi meidän uskovina pitäisi ymmärtää vastuumme, oikeastaan suorittaa velvollisuutemme, ohjata niin paljon suomalaisia Jeesuksen Kristuksen luokse, kun se vain suinkin on mahdollista. Kun Jeesus sanoi nuo merkittävät sanat, minä olen tie, totuus ja elämä, niin hän jatkoi seuraavan lauseen: ei kukaan pääse Isän luo muuten kuin minun kauttani. Usein meiltä kysytään, miksi te saarnaatte ja puhutte Jeesuksesta. Sen tähden, koska Jeesus on korvaamaton. Kaikista kansoista, kaikista heimoista, kaikista kirkkokunnista, kaikkialla ihmiset ovat täysin riippuvaisia Jeesuksesta Kristuksesta, jos aikoo päästä sisälle taivaaseen ja iankaikkiseen elämään. Kansamme ikävä Jumalan puoleen saa vastauksen, kun he löytävät Jeesuksen Kristuksen. Harhailevien ja etsivien on löydettävä tie Isän luo. Me tunnemme tien. Jumala on armossaan sen meille kirkastanut ja näyttänyt. Siksi meidän tehtävämme on kertoa tästä tiestä tämän kansan keskellä. Jumala on uskonut meille omalta osaltamme tämän tehtävän. Jeesus Kristus on tie Jumalan luokse. Älköön ikävämme Jumalan puoleen sammuko ennen kuin kohtaamme hänet. Oikeastaan näyttää olevan kehitys mennessä siihen suuntaan, että oikeastaan sinun ja kansamme tulevaisuus on kiinni Jumalasta ja hänen tuntemisestaan. Mitä enemmän Jumalaa tunnemme, sitä vähemmän on ahdistusta ihmisen elämässä. Sillä psalmin kirjoittaja sanoo näin: hädässään he huusivat Herraa avuksi, ja Herra päästi heidät ahdistuksistaan. Mitä enemmän Jumalan tuntemusta, sitä enemmän Jumalan siunausta kansamme keskellä. Sillä apostoli Pietari kirjoittaa: Jumala on lähettänyt Jeesuksen siunaamaan teitä, kun käännytte pois pahuudestanne. Kaikukoon tämän kansan keskuudessa tulevina päivinä radion, television, lehdistön, yleensäkin median kautta voimakas sanoma ja rohkaisun sanoma: kääntykäämme kaikki valtiaan Jumalan puoleen. Siinä on meidän mahdollisuutemme, siinä on meidän toivomme, siinä on meidän tulevaisuutemme. Polku on raivattu, tie on avoin, Jeesus on tehnyt kaiken valmiiksi.
Mitä tällainen evankeliumin sanoma Jeesuksesta Kristuksesta voi sitten vaikuttaa yksilö-ihmisen tasolla? Haluaisin lukea otteen, tai oikeastaan tämä on lyhyt pieni kirje eräältä nuorelta, jonka hän lähetti. Ja sanoi, että kaikkialla missä kuljet, niin kerro terveisiä, lue tämä kirje mahdollisimman monelle ihmiselle ja lue vaikka se televisio-ohjelmassa. Ja nyt minä luen sen teille. Hei! Katsoin tarjolla elämäohjelmaa, jossa keskusteltiin nuorten itsemurhista. Kirjoitanut lyhyesti tarinani teille kaikille ahdistuneille ja masentuneille. Olen 24-vuotias opiskelija. Vielä 3 kuukautta sitten olin elämääni todella kyllästynyt. Tuntui, että kaikki kaatuu päälle. Mua ahdisti aivan hirveästi. Elin melkoisen syntistä elämää. Päivä päivältä alkoi tuntua enemmän, että masennus syvenee, valoa ei ollut näkymissä. Olin varma, että tulen hulluksi. Oli todella paha olo. Mä aloin olla pahan oloni kanssa ihan loppu. Olinhan joskus kuullut juttuja Jeesuksesta ja ajatellut, että ihan huuhaata kaikki Jeesus-tarinat. Mutta ajattelin kokeilla ainoaa jäljellä olevaa vaihtoehtoa. En olisi jaksanut enää. Laitoin kädet ristiin ja rukoilin, että Jeesus, jos sä Jumala olet olemassa, auta minua. Ja nyt uskon, että Jumala on todellakin olemassa. Vähitellen uskoni tähän elämään alkoi palautua. Jumala oli kuullut minun rukoukseni. Aloin lukea Raamattua ja kuunnella hengellistä musiikkia sekä rukoilemalla päivittäin ja kiittää Jumalaa siitä, että hän oli minut pelastanut. Samalla huomasin itsessäni tapahtuvan muutoksia. Aloin arvostaa asioita aivan eri näkökulmasta kuin ennen. Olin myös luopunut vanhasta syntisestä elämästäni aivan huomaamatta. Ja nyt elämässäni alkoi olla fiilistä. Tunsin nyt ensimmäistä kertaa elämässäni todellakin eläväni, aiemmin olin vain ollut. Voin sanoa teille jokaiselle, että et todellakaan tule pettymään kääntyessäsi Jumalan puoleen. Jumalaa ei tarvitse pelätä, koska hän on rakastava Jumala, joka haluaa auttaa ihan jokaista, joka häneltä pyytää voimaa elämäänsä. Rukoileminen auttaa. Tänään olen onnellinen elämääni ja tunnen vahvistuvani päivä päivältä Pyhän Hengen johdatuksessa. Sisimmässäni on rauha ja olen tasapainoinen itseni kanssa. Sanoohan Jeesus näin. Minun rauhani sen minä annan teille, en minä anna niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö. Toivon, ystävät, että tekin saisitte kohdata Jeesuksen. Sitä kautta elämäsi umpisolmut alkavat aueta ja elämäsi tulee uudenlainen, mielenkiintoinen sisältö. Siunausta toivoo Minna. Oikeastaan haluaisin puheeni päättää tämän nuoren kanssa samanlaisiin toivotuksiin. Siunausta toivoo Markku. Sillä mikä voi olla sen parempaa ihmisen elämässä kuin siunaus, joka tulee uskon kautta Jeesukseen Kristukseen. Tätä me kaipaamme, tätä me ikävöimme ja tätä me haluamme julistaa ja levittää Suomen kansan keskuudessa. Jumala teitä runsaasti siunatkoon. Ja nyt me painamme päämme yhteiseen päätösrukoukseen. Kiitos rakas taivaan Isä, että olet antanut meille maailman kalleimman lahjan. Annoit poikasi Jeesuksen Kristuksen kuolemaan meidän syntiemme tähden. Kiitos Jeesus siitä, että sinä suoritit täydellisesti tuon pelastussuunnitelman, Isän antaman tehtävän. Jeesus, kiitos, että menit ristille meidän syntiemme tähden ja nousit ylös kuolleista osoituksena siitä, että olet kaiken synnin, pimeyden, sairauden ja kuoleman voittaja. Ja uskon kautta sinuun, Jeesus, me saamme tulla osalliseksi sinun voitostasi. Herra, me pyydämme nyt tässä rukouksessa, että kun olemme saaneet tämän illan yhdessä viettää, kiitämme henkesi läsnäolosta, pyhän henkesi mukanaolosta, ja kiitos myöskin siitä, että sinä et halua jättää ketään vieraaksi, etäiseksi tai kaukaiseksi, vaan haluat olla jokaiselle hyvä ja rakastava ja siunaava Jeesus. Koskettaa jokaisen täällä olevan ystävän elämää ja näin osoittaa sitä armoa ja rakkautta, joka sinussa on.